Mie päätin tehdä testin, jossa mie lataan kaksi melkein identtistä kuvaa Tinderiin kahdelle eri profiilille. Toisessa minulla on Kardashian-luukki ja toisessa minulla ei ole meikkiä ollenkaan. Tavoitteena on katsoa, kumpi kuvista saa mätsejä enemmän. Mie innostuin meikeistä ala-asteella ja olen siitä asti kokenut jatkuvaa tarvetta glow-upata. Mietin öisin ennen nukkumaan menoa, että huomenna kouluun astelee uusi Milla, joka saa kaikkien päät kääntymään. Veikkaan, että minun glow-up-intoilu johtuu elokuvissa ja sarjoissa toistuvasta tarinasta, jossa koulun ruma tyttö kokee glow-upin, jonka jälkeen koulun kuumin ja suosituin poika huomaa tytön ensimmäistä kertaa ja rakastuu tähän. Minä ajattelin pitkään, että kukka ei voi kiinnostua myös romanttisessa mielessä, koska minä en ole riittävän hyvän näköinen. Kun minä aloin lukiossa meikkaamaan enemmän, minä huomasin saavani siten enemmän tykkäyksiä ja kehuja somessa. Se vahvisti minun tunnetta siitä, että glow up toimii. Oho. Nyt kun minulla on kuvat itsestäni sekä ilman meikkiä että meikillä, niin voi aloittaa swipeailu. Eli tähän on kaksi profiilia, joilla on eri nimet, mutta sitten se bion sisältö on suurin piirtein sama, ehkä vähän eri muotoilulla. Testissä swipeillaan miehiä, jotka on kiinnostuneita naisista. Ja tässä mun vieressä on Vilma, joka auttaa tässä testissä silleen, että se swipeilee toisen profiilin mahdollisia matcheja. Kumman profiilin sä uskot saava enemmän matcheja? No mä jotenkin vähän tavallaan pelkään, että se Milla on niin kuin enemmän meikkiä, koska se on niin kuin jotenkin kauneusnormi. Mutta sitten tämä meikitön profiili on mun mielestä helpommin lähestyttävä. Että se riippuu vähän meidän tyypeistä, ketä tulee vastaan. Ehkä mä kuitenkin veikkaan sitä meikillistä. Entä sä? Joo, kyllä mäkin olen sillä kannalla, että tämä meikillinen saa enemmän matcheja. Ja sitten mua just kiinnostaa se, että onks niissä matcheissa, tiedätkö, jotakin eroa. Että onks just silleen jotenkin, että näkeeks vaikka niiden ulkomuodosta sen, että onks ne silleen ehkä ulkonäkökeskeisempiä vai ei, vaikka sekin on tietysti pinnallista silleen arvioida toisen ulkonäön kautta sitä, että onks se pinnallinen vai ei. En mä tiedä, tulee semmosia stereotypioita mieleen. Niin, tai silleen kun katsoo noita kuvia, niin kyllä mulle tulee ihan erilainen tyyppi. Niin kuin semmonen mielikuva ihan erilaisesta ihmisestä kummastakin kuvasta. En mä tiedä, jotenkin just ajattelee, että ehkä toi meikattu, että se olisi jotenkin paljon semmoinen kärkkäämpi ja äänekkäämpi. Niin kuin mulle tulee heti tällaisia juttuja mieleen. Joo, mä ymmärrän ja silleen mulla kans tulee niin kuin tästä taas meikittömästä profiilista jotenkin semmonen mulla on kiltimpi fiilis ja semmonen ystävällisempi. Et tosi mielenkiintoista kiinnostaa, että kuinka paljon joku mediakuvasta vaikuttaa siihen, että niin kuin, kuinka usein näytetään semmoisia vaikka meikittömiä tyyppejä, kiltin näköisiä tyyppejä, jotka on oikeasti ilkeitä, ja sitten taas meikillisiä tyyppejä, jotka ei ole ilkeitä. Et tavallaan se varmaan leffoissakin toistuu joku tommonen luukki ehkä. Jep, kyllä. Vähän riippuu, miten kärjestetysti ihmiset ajattelee. Niin. Joo. No lähdetäänkö testaa? Joo. Aika moni on aloittanut täällä keskustelu just vaan jotenkin moi neiti. Toi neiti on vähän tämmönen yöllä sanoa moi neitiksi. Joo, täällä on päivää, hello, mitäs sun päivään, mitäs mielessä. Mut sit täällä oli tosiaan tää legendaarinen. Jos olisit hirvi, niin olisin hirveän rakastunut vinkkaama emoji. Ciao, kuis pörisee. Sitten meillä oli tää ainakin sama matchi Teppo. Mulle se on laittanut semmoisen miettivän emojin ja sitten heti perään, että ootko tää? Kysymysmerkki. Mut vai ei mitään muuta. Ei, mut se on laittanut mulle, että vai tää. Yksi laittoi, että totuus vai tehtävä. Ja siis toi tili saa paljon hauskempia keskustelualoituksia. Täällä nämä kaikki on tämmöisiä tylsiä moi.
Mutta niin kun katsoo näitä matcheja, niin ei näissä ole silleen semmoista selkeää tyyppiä. Että aika niin kuin laajasti erityylisiä ihmisiä just. Nää mun mielestä näyttää tosi erityylisiltä ihmisiltä ja tekee ammatikseen niin kuin, tai opiskelee tosi eri juttui. Jep. Sun kaksi profiiliä, täällä yhtä yhtaus. Miksi mä olin sun mielestä siinä meikittämässä kauniimpi? Annettiin se, että sun luonnon kauneus tuli esille paremmin. Okei. Okay. Et miksi sä matchasit molempien kanssa, jos se meikite oli parempi? No et sä ollut meikinkään rumaa. En mä sanoa, missä vaiheessa sä oot rumaa. Onks sun mielestä just silleen raskaan meikin käyttö catfissausta? Siis joo! Se on catfishaus, koska mä vannan jotkut ihmiset, ne näyttää totaalisesti eri ihmisiltä. No sun kohan se ei pädenny ihan noin, että näyttää ihan totaalisesti eri tavalla. Mä itse tykkään luonnon kauneudesta, että mä oikeesti tykkään, jos muija on naturaalisen. Voiks tota mun testii sanoa catfishaukseksi? Ei silleen, koska... Et sä näytä niin erilaisiksi kuitenkaan. Okei. Okay. Onko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit lisätä? Lähet sä kahville. Mä en ehkä nyt lähde. No niin, jes. Moi. Mie lähdin tekemään tätä testiä sillä oletuksella, että meikillinen profiili saisi enemmän matcheja. Mutta siis lopulta kävi silleen, että meikitön profiili sai yhden matchin enemmän kuin meikillinen. Okei, se ero nyt ei ole muutenkaan kauhean huima, mutta silleen kyllä tämä yllätti minut, koska minä jotenkin ajattelin, että se olisi ihan loogista, että se meikillinen profiili saisi huomattavasti enemmän niitä matcheja. Ja sit just se tyyppi, ketä mä haastattelin, sekin sanoi, että pese vaan noin meikit pois, että sä oot nätimpi ilman. Että oli se silleen mun mielestä aika yllättävä vastaus, koska mä oletin, että ihmiset jotenkin tykkäis enemmän semmosesta laitetummasta ulkonäöstä. Tää ei nyt lopulta vaikuttanut muhun silleen ihmisenä ihan hirveesti. Että ehkä tuli just semmonen, vähän semmonen olo, että on ehkä itse ajatellut vähän liian kyynisesti tästä aiheesta. Että lopulta sillä ei nyt ole niin paljon väliä, että miten paljon sitä pakkelia on naamassa, että ihmiset voi nähdä sut silti kauniina. Ja silleen, vaikuttiko tämä mun itsevarmuuteen, niin ehkä vähän joo, tai että kyllä mä olin silleen yllättynyt siitä, että semmoinen meikitön naama sai kuitenkin kehuja, koska itse jotenkin ajattelee ehkä siitä meikittömästä naamasta vähän eri tavalla kuitenkin. Mun mielestä glow-uppaus kannattaa... Joo, mutta ei ehkä sille, no tietenkin ulkoisesti sille mun mielestä jokaisella on oikeus glow-upata, jos niin kuin haluaa, jos et siitä tulee hyvä fiilis, niin en mä nyt lopulta näe siinä mitään väärää. Tietysti se on hyvä, että sä tiedostat sit sen, että just kaikki mainokset ja niin kuin markkinointi tulee vaikuttamaan todennäköisesti aina siihen sun näkemykseen, mikä on kaunista ja millaiseksi sä haluat tulla ja että se on ehkä vähän semmoinen loputon kierre. Mutta se, että jos se lisää hyvää oloa, niin en mä nyt näe siinä silleen mitään väärää. Ja sit mun mielestä tärkeämpää on se, että haluaisi glow-upata koko ajan silleen henkisellä tasolla, että haluaisi joka päivä tulla vaan paremmaksi ihmiseksi. Että siihen voi yrittää suhtautua myös silleen henkisellä tasolla.
nyt minä haluaisin tietää, että oliko tämä tulos teidän mielestä oletettu ja olisitteko te itse swipannut molemmat minun profiilit oikealle vai vain jomman kumman ja miksi te olisitte toiminut just silleen, miten te olisitte toiminut?